Maalia metsästetään edelleen. Tommi Tikka tulee aloitukseen HPK-kausina sentterin tontilta, erinomainen aloituksessa. Tällä kaudella ei vielä neljän ensimmäiseen otteluun aivan parasta prosentin perusteella. 41 nimittäin ennen tätä iltaa Tommi Tikan aloitusvoitto prosentti, mutta nyt tulee aloitusvoitto ja siinä on avausmaali. Ja se on Panu Mieho, joka Tommi Tikan aloitusvoitosta nasauttaa Ilveksen 1-0 johtoon. Nyt on pakko sanoa, että täytyy katsella uudestaan. Katselin vähän eri suuntaan omiin muistiinpanoihin siinä, mutta kiekko on maalissa ainakin Panu Miehän toimesta. 100-0 aloitusvoitto Tommi Tikalle ja sitten nasahtaa. Tässä näin. Joo, kyllä nyt sen kun on Tapparan myös toi aloitus tuossa, no ei ole kukaan menossa. Ei ole kukaan menossa Miehoa kohti, vaikka Mieho on tuossa laukoja paikalla ja joku sekaannus siinä käy selvästi. Mennäisin sanoa Hakamettessa, mutta Nokia-areenassa tässä nyt kuitenkin ollaan. Näin sitä nykyään ollaan. Santeri Virtanen. Ilves kulma peliin ja ne, jotka eivät vielä Siimoren upeaa inserttiä, Suvi Puukonkaan inserttiä Santeri Virtasesta ole nähneet ja niitä vaikeuksia, mitä hän koki, kun oli haastavaa terveydellisesti, niin katsokaa ja katsokaa tätä! Kiekko tulee! Sieltä tulee sellainen kenttämestarin erikoinen maalin eteen. Jani Nyman on paikalla ja Ilves johtaa 2-0. Ja mistä se tupsahtaa siihen? Nyman painaa toiseen perättäiseen otteluun kiekon verkkoon ja Ilves johtaa 2-0. Joo, se oli kyllä kenttämestarin erikoinen todellakin sieltä. Jostain laidan reunastahan se sinne on pompannut, mutta että kaikki pelaajat kääntyy toiseen kyllä, suuntaan jo ja sieltä se tulee. Ja Otto Latvala lähettää kiekon ränniin ja näette miten sen liike muuttuu. Ja se on juurikin sellainen klassinen kenttämestarin erikoinen, joista puhutaan. Ja Jani Nyman. Siitä kuitenkin edelleen flipperikiekkoa Kontiola. Lasin kautta Kemiläinen pääsee vielä väliin. Vaikeita on, Tanus levittää. Ja nyt on kohta sitten viimeinen minuutti käynnissä. Tanus Lehterä. Lehterä jallittaa toisen kultakypärän Kontiolan laidassa. Kemiläinen laukoo suoraan päin. Ja nyt on sitten ratkaisun makua. Joona Ikonen. 3-0. 54 sekuntia kellossa. Ja siinä on tuomarikin näyttämässä jo rikettä. Ei tarvitse viheltää. Ilves tulee voittamaan tämän kauden ensimmäisen paikallistaistelun. Joona Ikonen. 3-0. Kova taistelu. Ilvekset on omalla alueella, niin irtokiekko, voitot, kamppailu, voitot niiden kautta sitten. Okei, Tappara saa sen tuossa Tanuksen ja Lehterän kautta hetkeksi rauhaa, mutta sitten tulee Kemiläisen veto viivasta. Se blokataan ja se on sun oma pelaaja. Joo, no niin, juuri näin. Joona Ikoselle tämä kelpaa. Kauden toinen maali. 3-0.